10. lähtö päättää illan ravit, on myöskin Totonelosen päätöskohde. Lämmiveristen 2100 metrin ryhmä ajoi enintään 3500 euroa tienanneille, poissa 11 Alfa Guerrier autoliikkeellä, Totoneli arvo 129 euroa. Starttiedon saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään suosikki 1 Ganador laukalla liikkeelle ja putoaa porukan hännille. Kärkeen avaa 5 Not So Easy Blue. Sen rinnalle 6 Gilding Saber. Mennään ensimmäistä kaarta, 2 Cupid Birdlandin johtavan kantaan. Hylätään 1 Ganador, pitkä laukka. Numero 1 on hylätty. Ensimmäisessä kartassa laukkaa pahan 12 BVT Heartbeat ja kolmatta kiertää 8 Ennio Morricone. Se hakemaan paikkaa johtavan rinnalta, kolmanteen sisälle 9 Demolition Petso ja kolmannella on myös 10 Lugaru Moog. Takasuoraan mennään ja numero 5 Not So Easy Blue avaa puolikkaan aikaan 16,5. 8 Ennio Morricone hakee kärkipaikkaa, kun on 1,5 kierrosta matkaa maaliin ja pääsee sinne. Kolmas suosikki 10 Lugaru Moog on kiertänyt johtavan rinnalle kolmannen kautta toiseen ulos 6 Gilding Saber. 5 Not So Easy Blue seuraa johtavaa, kolmas sisällä 2 Cupid Birdland, kolmas ulkona 3 Hekas Evergreen, joka on kakkosuosikki. Ja nyt kärkipaikka vaihtuu, kun kaarrutaan etusuoralle 1200 metriä matkaa maaliin ja 10 Lugaru Moog on johtopaikalla. 8 Ennio Morricone on seuraa johtavaa, 5 Not So Easy Blue kolmas sisällä ja 1000 metrin väliajaksi numerolle 10 saadaan 17,5, 18, 15, toinen puolikas ja kakkosuosikki 3 Hekas Evergreen nyt vauhdilla johtava rinnalle kyselmään kärkipaikkaa, kun viimeinen kierros käynnistyy ja kärkikaksikko menee nyt vauhdilla. 10 Lugaru Moog vastaa ja 3 Hekas Evergreen hakee kuitenkin johtopaikan, kun 900 metriä matkaa maaliin. 10 Lugaru Moog seuraa. Sitten 8 Ennio Morricone, neljästä sieltä laukkaa 5 Not So Easy Blue se ulkoradoille, 2 Cupid Birdland näin ollen sisärataa seuraavana, kaarrutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja sinne porukkaa johdattaa numero 3 Hekas Evergreen, joka yllätti hyökkäyksellään kierrosmaalista, haki kärkipaikan ja sen dimin kolmas puolikas aikaan 17,0. 10 Lugaru Moog seuraa johtavaa, 8 Ennio Morricone kääntää toiselle radalle, saa kirissä penänsä numeron 2 Cupid Birdland. Sisältä pääsee puikkaamaan 9 Demolition Petso, se etenee sisärataa pitkin, on jo kolmantena. Matkaa maaliin on runsaata 300 metriä Totonelosen ja illan päätöksessä ja 3 Hekas Evergreen johtaa, 10 Lugaru Moog lähtee haastamaan tämän kaksikon takana 9 Demolition Petso. Tämä kolmikko erkanee muista, kun on 200 metriä matkaa maaliin. 3 Hekas Evergreen johtaa, sille kärkipaikan menettänyt jo 10 Lugaru Moog heittää haastetta rinnalle ja ulkoa tulee 9 Demolition Petso. 10 Lugaru Moog kärkeen 9 Demolition Petso, se kirii kakkoseksi. Kolmantena on 3 Hekas Evergreen. Illan päätöslähtö numero 10 Lugaru Moog.